Morjesta, se on suurleuka täällä ja joskus on sellainen tilanne, että pitäisi vähän ehkä kokeilla suurempaa sikaria. Ja tässä on vähän isompi, tämä saattaa olla nyt tämän 2024 vuoden, joka alkaa olla jo loppusuoralle kääntynyt vahvasti. Suurin sikari, en muista, että olisin ainakaan mitään lunatikosta poltellut. Tänään testataan La Aroma del Caribe Baseline-sarjasta El Jefe, eli Gigante. Ja se todella on giganttisen kokoinen sikari. Tämä on 7x58. Eli ringi on 58, se on siis 2,3 senttiä suunnilleen. Eli aika reilusti yli 2 senttiä, koska sikarit ei nyt välttämättä mitään valtavia yleensä on, niin tää on. Ja 7 tuumaa eli 17,8 senttiä. Se on rotevahko. Tää on Tallinnasta ostettu, en muista enää milloin ja mitä se maksoi, mutta veikkaan, että jotain 10 euron paikkeilta on Saksassa tänä päivän sikavöydillä syksyllä 24, 9 eurot ja 10 senttejä päälle. Ja tää voi olla taas sellainen, La Aroma del Caribe nyt ei ole mikään ehkä sellainen maailmanluokan sikari. Ja tämäkin on aika karun näköinen, siinä on lakki on täysin eri värinen kuin muuten. Erilaisesta lehdestä kääritty. Aika tommonen ronskin rotevan näköinen. Tää on kuin kuivunut puun oksa. Mutta joskus tällainen sikarikin voi olla oikein hyvän makunen. Että se ulkokori ei välttämättä hirveän paljon vaikuta siihen. Useimmiten tämmöiset vähän ehkä sitten edullisemmat ronskit sikarit on myöskin oikein hyviä. No vähän edullisempi, jos tää on reilun kympinkin sikari, niin onko se sitten vähän edullisempi? No siinä mielessä on, että tässä on helposti kahden kolmenkin koronan verran tavaraa pari robustuja heittämällä. Niin mikä ettei. Veto on ihan ok. Nicaragua löytyy tästä. Connecticutia myöskin. Tämä My Father Cigars on tämä Tabacalera. Eli tämä nyt mikä ihan mitätön on, mutta kuitenkin oma brändinsä. Ja nämä ei nyt ole yleensä mitään sellaisia, niin kuin, mitään ihan halpissikareita, mutta ei kalleimpiakaan. Sitten ruvetaan polttelemaan sitä. Laitetaan vähän tulta tuohon stendari ja lämmitellään jalasta. Saapa nähdä kauan tällainen palaa. Nyt kun se syttyy, niin kello on 12.36. Katsotaan, muistanko sanoa lopussa paljon. Se on, mutta veikkaan, että ainakin meikäläisen polttelutahdillakin siihen menee aika kauan. Toivottavasti ei ole suurempia murheita. Yleensä tällaiset valtavan kokoiset pöllit saattaa jossain kohtaa aika reilustikin vaikka paraa vinoa. No joo, on sauhu. Okei, Connecticut löytyi heti, ihan saman tien. Se on todella selvä. Tässä on joitain, niin kuin sanoin, että tää on sellainen kuin puun oksan karakka, niin joitakin puumaisia makuja löytyy kyllä. Tammi. Kuiva tammi. Tammin savu. Onpas aika vahva, mutta kiva tää alku. Mukavasti se lähtee. Tämähän voi olla ihan hauska ja ihan tää ensi alku, niin kyllä muuten lähti suoraan palaamaan. No, katsotaan miten giganttinen kokemus tää on ja palaillaan puolivälissä, mutta tää alku on ainakin ihan mielenkiintoinen kyllä. Siitä se lähtee. Jotenkin tuntuu hölmöllä ajatella, että eipä me hirveän kauan siihen, kun tuosta saunan tiloista, missä on mukava lämmin poltella. Täällä on aika kylmä täällä pihalla, niin täytyy tulla tähän pihalle, jos haluaa tehdä tämmöisen pätkän, välipätkän, puolivälin päivityksen, niin lumihankkeen. Sitä ei nyt ole onneksi, mutta El Jefe sen sijaan onneksi on meinaa hyvä. Toki näin suureksi, niin ehkä nyt sitten loppujen lopuksi kokonaisuudessaan tähän asti ollut hieman tylsähkö. Ei huono missään nimessä, mutta sellainen, että ei ole hirveästi muuttanut maku. Tässä on paahdettua pähkinää, jonkunnäköistä pippuria. Se voisi olla oikeastaan paahdettu muppapippuri. Ja muuta tuommoista kivaa paahdetta löytyy. Tässä on sellaista sunground-tyyliä aika paljon, mutta vähän tylsä. Puoliväli on jo saavutettu. Kello on ihan vähän yli 2, eli varsin rauhalliseen tahtiin se palaa. Helppo polttonen, ei tervaa, vetää hyvin, ihan ok tuhka, eikä myöskään pala vino, joka on aika yllättävää ehkä sitten kuitenkin tämän kokoiselle ja hintaiselle pöllille.
Heitetään nyt siinä, että ollaan pisteessä menossa jossain 6 ja 7 väliin, koska tämä on vähän tylsähkö, mutta loppuun toivoisin jotain vähän rotevampaa otetta. Katsotaan miten etenee, kunhan ei liian rotevaa. La Aroma del Caribe on nyt loppunut ja kello on 16.54, eli kyllähän se taas meikäläiseen tyyliin. Se otti aika hyvän siivun, mutta ihmeiden aika on sellainen asia, mikä ei missään tapauksessa koskaan tunnu olevan täysin ainakaan ohi. Yllättävä lopputulema. Tämä meni tosi jossain kohtaa hetki sitten vähän semmoiseksi perinteiseen takakireään muotoon. Ja se ei välttämättä ole aina se paras lopetus sikarille. Ja ajattelin, että on se kumma, että on ollut niin hyvä sikari, hyvin toimiva, rauhallisesti ollut kiva poltella. Että ei siis mitenkään liian tympää, mutta sellainen vähän perinteinen, miten nyt yleensä menee. Sanotaan, että aika reilu siivu, pippureita ja muuta tällaista perinteistä. Mutta aivan yhtäkkiä, ihan tässä loppumetreiltä tuntuu silleen, että se loppu täysin keskeistä. Että olisi vielä tänä makuisena vaikka 5 senttiä enemmän jäljellä, eli ai ettien, että pehmeni, meni aivan täysin erilaiseksi. Makeaa, sopivan makeaa, sellaista mukavaa kesäistä kukkaketoa, heinikkoa, vähän kesäistä suolaista merituulta jopa jossain merenrannalla. Ai vitsillä, onpa erikoin ratkaisu, näin kynsillä vielä. Pakko se on todeta. Tässä on kyllä sikari koko rahan edestä. Mikä tää loppuu? Tää on ihan mielettömän hyvä nyt. Tällainen kuin se olisi ollut alusta asti. Ja nyt se on sitten lopussa. Tää niinku kosti jotain, en tiedä mitä ja miksi, mutta oh, toimii. Tällaista leipämäistä. Mikähän hitto se oli? Se oli joku. Nyt en ihan ehkä tarkalleen muista, mutta Ahvenanmaalta tuli paketti leipää, mutta se ei ollut siellä tehtyä vissinkään. Joku näkkäri, joku tommonen saaristolaisnäkkäri tai tämmönen, missä on sellainen sopiva, makea, mallasmainen maku. Niin jumaliste, tää on sitä. Ja nyt en oo siis syönyt sitä ainakaan pari viikkoa tai viikkoa ainakaan reiluun. Niin nyt se löytyy tästä. Joten se voisi hyvinkin selittää sen, että me on äsken just syönyt palan siitä ja maistan sikarin, niin se on tässä se maku, mutta ei se ole. Toki se, että me olemme nyt hiljattain sellaista maistellut, niin tuo jonkunlaisen vision sieltä, mutta siis jännä juttu, että sitä nyt löytyy tästä. Tämä loppu pelasti oikeastaan koko setin ihan täydellisesti, mutta koko pötkö on ollut erittäin miellyttävä ja mielenkiintoinen poltella ja loppuun kohti se sitten lopulta vaan parani. Tietysti se pikkuinen nuivuus siinä kävi, mutta se ei paljon haitannut. On. Erikoinen lopetus. Tällaista ei nimittäin tai jo hirveän usein tapahtua. Jos sieltä löytyy joku katselija, joka on polttanut tämän saman sikarin, niin kertokaa, onko tällaisia tuloksia. Nimenomaan tämä loppu oli sitten ehkä kuitenkin koko pöllin parasta antia. Voi pojat sentään. Nousee pisteet aika rajusti. Jo senkin takia, että tämä ei ole missään vaiheessa ollut huono. Tämä on toiminut todella hyvin. Ei sammuilu, ei tervaa, ei mitään ongelmaa. Ja vielä tässä lopussakin aika paksut savut. 8.40. Toimii. No, mie en suosittele kellekään, että polttelette mitään tupakkituotteita. Mutta jos oot itse tehnyt sen ratkaisun, että sikari maistuu, niin silloin siinä tapauksessa suosittelen tätä pölliä. Toimii. Ai vitsi, tää on hyvä. Tää on ihan oikea tää lopetus. No, se oli siinä kuitenkin. Kiva, kun kattelit tän videon. Ja näen taas joskus. Ei muuta kuin haikuihin.